ja takaisin olla zombimaisessa tunnelissa. Onko joku tullut päälle? Ainakin yksi. Niin, yksi. Mitäs täällä on? Selviytyjiä. Voisitko olla ystävällinen ja lopettaa tuo? Selailee tablettinta. Ja tosta yli ei pääse. Ups, sitä keikkaa. Nörtti. No äitis oli. No niin on, koska se pelaa vitun Simsia. Joka on vitun päivä! Moikka! Joo, en halunnut tuota tehdä. Too bad, bitch. Tuota se nyt vähän käydä tabletin kanssakin. Ja katso sama, kun saa vellat. Siinä vaan saa ja purkaa laatikkoa. Piiritettynä investaatioita. Kannattaisi etsiä uutta paikkaa. Kaa pikkuhiljaa. Tai hoitaa ne investaatiot. Moikka, heippia! Amen. Tällä romulla ovi auki. No niin. Ossa screameri siellä vitu hiljaa. Terve. Ja terve menu. Halppamaista, mutta mikäs se? Joo. Otetaan tuo läheinen paikka. Kai. Mopopojat, hei. Turpas kiinni se kaks tahti saatiin. Ostakaa neljä tahti. Otetaanko tää paikka? No otta. Tää ostakaa iskee vaari, perkeli. Ei mennä se ikäisiä. Niin, mäpä oon. Kohta 18. Noin hitailla vauhtilla zombit kuoli. Saatan ne kiteen ja jatkevaarikortietti.
Ehkä. Tai vapaa-kortti. En tiedä. Sää näkee sitten. Voi et. Oppisi tää keikka, mikä tää? Blöts, blöts. Kiva. 30 materiaali. 30! Materiaalia. Mutta 30 materiaalia pitää saada. Eli se on lähikauppa. Kuule sinä Laskimooses, sinä kuolet. Päivitys. No päivitetään sitten tabletti. Ensi kakkoskertakoseen ja päivitte. Tätä toivottavasti on päivitetty. Ja näin. Vitun horde. Bordelli. Bordelli. Mä nopea tuon nyt tuoneen, kato. Kun tässä tarvii nettiä, koska kato. Millän? Tällä. Signaalin vahvistin. Niin. Saattaa vielä tulla enemmän noita videoja tehtyjä, kun on semmonenkin ostettu. Ehkä. Niin, jos sitä aikaa on. Ehkä nyt. Toivottavasti ei vaan on hidas netti alakerrassa. Riippuu myös siitäkin. Niin, ja sitten toivottavasti sattuin kuvaamaan GTA IV:tä, mutta se sattui silleen, että se niin katki tämä, niin se tuli vain 6 minuuttia. Että mä ehkä teen sen joku yksin pelailuna vaan. Niin. Koska mä en tiennyt siitä mitä. Että voit sä hypätä vielä siellä kärryille väliin. Nää. Jähän mä sitä kerran kuotuu. Aloitellut, niin mä siihen väliin tuu. Kun en mä ymmärrä kaikkea sitten. Menee kielisolomu. Osa tuon Survivor 6 munteri hiljaa. Päivitäpä mutsi. Aika siisti. Ko päivit juhli se siitä ovesta sitten. Voi palata, mä kumminkin aloittaisin GTA alusta koska koo.
ehkä ei tallentanut sitä. Se tuo videojuttukuvausohjelma vähän leikki mun kanssa, niin jos se jatkaa vielä siitä, niin mä kuvaan siitä, mutta jos ei, niin ei. Ja ulkona tulee vettä. Että sekin vielä. Hyvin stoppas. Lähti aivot pellolle. Ja pellolta pussi. No ei. Pärm, pärm. Pöbem, pöbem, pöbem. Tudu. No ei. Stack. Oh, hiljaa, neiti. Hermandi. Found nothing. Searching this bad boy. Se oli tuo, koska kun olisi voinut tuoda tätä. Tällä kertaa on zombi. Pakko olla hiljaampaa. Sori, jos haluaa laittaa tuon mikki tuon sormen, koska koo. Olisi ollut pikkusen meteliä. Ehkä. Alkoisiko siellä sattua? No, vähän, joo. Eikä kaatumalla vähän. Kuulisi nyt vähän paremmin. Katsotaan vähän alas tuon mikkiin, jos tässä on joku mitään ääntä. Se sopii. Kuule täältä.